There's a machine. Suunnassa 66 tuossa aijan päätössä. Jos on tuo aukko, niin siinä oli äijä. Tätä nyt taas näkyy. Mikä serverin te olitte nyt? Official Europe 19. Saksalaisilla. Ampu pakee siihen, se makkaa sen se äijä ja pitää sitä. Pääseks siihen? Mä en tänne. Täytyy olla. Joku on lähellä. Joo, yritetään edelle tänne. We're killing them in what's the flag? I don't know the name. VN4, we're killing them there, we're capturing. Täydellinen osuma molemmat henkiveksi. Ei, kun mä säilin hengissä, se tässä on huvittavinta. Joo. Mä vaan kahtelin tässä, niin kuului sun tum, ja jätkän palaset lentään. Ei olisi kannattanut varmaan jää seisoskelemaan nauramaan. Kuolit. Joo, tuli toinen granaatti siihen samaan paikkaan. Samaa kohta. Ai joo. Jostain syystä mulla ei näy toi monsterin. Tuolla näkyy vihollista puolesta. Top. Joo, mulla on enää yksi kohta. Mä ulos laitan sisään. Mä oon täällä sisällä. On loppu vanukset. Ai se on tehdä. Mä siirry kun ihan. Ottaa siihen uuteen. Ne on paitaa tänä jatkuu siinä. Mihin se on vanukset? Ei vielä missään, mä en päässyt vielä rakentamaan. Mulla ei pistää. Hei, toinen laita. Tuolla juoksee tankin vieressä ei. Tortis tulee vihollista. Se sama keot. Mä oon tässä bulletterissa sisään. Tortissa. Tuu niin. Ulos ja laita panoksi mulle. Loppu. Selkeä. Tää se ei pitää. Täällä. Makee eksit oli kuitenkin.
Siinä paloi laite. Meillä on tankki tossa 155 suunnassa ihan lähellä. No, edi täällä nyt singlessa. Monsteri mä meidän. Varo kraattimonsteri. Tuli sinne puolelle. Niin tuli tossa pikkupunkkerissa. Ei ihan vieressä kaveri. Jumala kuuttaa. Mä sain sen just sen. Sen mallinen seinä siinä, että pää tuli näkyviin huomattavasti ennen sen jalkoja, mutta mä tähtäisin sen jalkoja. Mä panoksin sen tossa. Alas vähän. Tulee krampuille. Tallo, missä minä olen, niin tänne tuot se. Joku hyvä ikkuna. Toisessa kerroksessa on sinne päin vielä. Me tarvitte vaan panoksia. Suusta ehkä suoraan iisti. Tai 80 astetta nyt. Joo, mä näen tuon. Tostahan olis tullutkin. Tosta nostavat pääsen pisti. No, siinähän ne juoksee jo ajan takaa. Nyt juoksee sinne vasemmalle siinä. Anna palaa jo! Pas. Tää on sitten viimeinen. Tattee ammuksi. Nyt yrittää siellä kuolla. Siihen mä en pääse. Joku tekee auto. Pato, tää monsteri kyselee näiltä. Tässä on tässä kolmas puoli meidän lisäksi, jolla on saa ammattia. Kyselkää. Viholliset tankki tulee tänne nyt perkeleen. Joo, siihen mä... Eikö se oo oma? Fine bomb. Please put some ammo boxes and... Onks se jo ikkunassa? Ammattelis. Joo, ei mulla muuta kuin pistoli, mutta otat panoksia täällä. Yes. No, mä käyn siihen sen alueen. Otan tässä ihan panoksia. Command, please, can you get a fire support on the Charlie fire support marker? No niin, mä otan tänne, että täällä on ammuksia. Täällä jää hakemaan. Tadaa!
You're welcome, mate. Pato! Suunta 47 täällä pellolla juoksee jätkiä kanssa. No niin, mä otan ammuksia hakemaan nyt sitä portilta, joka takaisin ikkunaan. Missä sä oot? Missä portilla on ammukset, otan ne ammukset no. Tänne entiseen asemiin. No kyllä. Nortiistista yritetään tulla sisään tuolla etelässä. No, mä oon tullut. Sorry, Adi. Kuolla. Kena. Sure. Thank you. Tuohon sama ikkuna. Vai eri? Mä otan tähän näin. Ja tuohon meikäläisen markkerin sinne savuutista. Jupastettu. Sopka ilit. Tapettiin, toinen karkas johonkin tonne. En tiedä saatteko me hengiltä sitä, mutta ei näkynyt sen jälkeen liike. Niin yrittää edelleen tonne niin pohjoisen reunaan ja sieltä katso läpi. Mä edun tulee kun hakee ammuksi. Joo. Can't free supply. Tää se on liian nopea. Tää nyt on naurettavaa, kun sit saa panoksia, jos panostaa kontossa. Se vieläkään saa, se voi muistaa laittaa, että se panoslaatikko on vaan tyhjä. Hei, jos se näyttää 4. Hei, Mato, siellä takana on. Täällä on 230 suunnassa on vihollinen kiertänyt oikealla. Mulla on pistoa. Mene kuolemaan urhollisesti. Täältä, no minä oon menossa koko ajan, mutta minä näkyy. Paitsi että meidän spoonia ei hyvä Mato! Hoiti se. Mato ei saa vieläkään ammuksi. Meni tappaa se. Mä tapoin luukerilla sen jätkän siin. Siitä se muuten jahti, kun sä oot liian hyvä Mato. Handicappia antaa toiselle. Toinen kaveri luuker. Tossa vaan seisoo paikalla ammuskelee pistolla. On se hyvä kuulostaa. Kyllä mä kuolin nyt tuolta talon katolta. Kolmas jätkä. Se on paras. Sitten mä tapat sen luukerin kuin se KK. Joo. Onko niin? Tämä on kova. Nyt tuli tuossa taloon pitää. Aivan
Yeah, lado edes. Si, madon luon. No, hyvä. Kerran no, voi jo. Vain ainoastaan serran. Command, there is enemy behind the line of the outpost. Se Sermanni on siinä, mä voin. Meillä juoksee nortti pellolla pihalla. Tarvii apuja. En pysty hoitaa näitä. Vihollisten ympärillä. Mä oon tää ladon piilossa. Minä oon tässä sinun vieressä. Mitä hänellä? No, se meni jo vittu. Sotilas kuolee jo. Missä? No vittu Norvesti. Adi, thanks support. Pääse ampumaan. Täällä on vihollisen tankki. No se on mun vieressä. Ja nyt mä kuolen. Vieressä voisi tehdä nyt. Mä tosin vaikka johdettu takana on vihollisen. Joo mä sais. Menetetään sitä reaktori. Meidän spawni on hajattu. Jos tulet tankille. Nyt joku sinko. Edi. No nyt päärä on puolelta. Niin on antitankkikranaatti heittäisi. Mä en kyllä katso. Piti olla tiellä taas kun siitä joo, mä näen. Takana. Joo, selkeä.